Moi! Mä teen nyt tän kuulumisvideon, että mitä tuolle Comanchelle kuuluu. Ja mä kuvaan tän mun puhelimen etukameralla, koska mulla ei ole kameraa. Niin pahoittelut, jos tästä ei oikein niinku kuulu mitään. Ja jos laatu on ihan tämmönen huono. Ja sori mun äänestä, koska mulla on jotain allergiaa tai jotain, niin on ääni tämmönen ja on hae vaikka mitä. Mutta niin, siirrytään tuohon Comanchiin. Comanchilla on nyt mennyt ihan tosi hyvin, että se on sori kun mä katon aina tonne toiseen suuntaan, kun pitää vähän katsoa, että mä en näe mitään hirveet kaksaria. Niin Comanchilla menee ihan tosi hyvin nytten. Se on vähän niinku hyväksynyt nyt ne ohjat, että se tuossa muutama kerta sitten, kun noi apulaiset liikutti sen, niin se meni ihan hyvin. Se pysähtyi ekaa kertaa tosi hyvin ja sitten se kääntyi kans, kun aikaisemminhan se ei niinku oikein kääntynyt. Ja sitten se toinen, joka sille niinku, ei tää talliomistaja, vaan tää toinen, joka sitten vie sitä eteenpäin myös, niin on mennyt sen kanssa nytten liinassa, tosin ei ole mennyt nyt vielä ilman, että ne menee nytten huomenna, niin ne menee siihen alakentälle, missä ne menee ilman liinaa. Ja mä en tiedä mitä ne siinä tekee, mä ajattelin, että mä voisin mennä huomenna tallille, niin että mä menen sinne vähän jotain duunailemaan, niin mä näkisin vähän samalla. Mutta niin ne on mennyt liinassa raviamme jo. Ja Comanchilla on kasvanut kunto tosi paljon, että nyt se ei niinku ole ihan hiestä märkä 10 minuutin jälkeen, että kyllä se nyt ihan tunninkin kestää ihan tosi hyvin. Comanchista on tullut vähän orimainen, ei tietenkään mitenkään pahasti, mutta tälleen keväällä, kun on kevättä rinnassa vähän ja muutenkin, niin se on vähän tommonen, se saattaa vähän pomppia ja tulla koreeta jalkaa ja vaikka mitä. Mutta silloin nyt sitten edessä ruunaus torstaina ja sitten sille tulee se muutaman päivän liikuntakielto. Se ruunataan sen takia, kun me tullaan Suomeen, niin on niin vaikea löytää tallipaikkaa orille. Ja muutenkin on se, ei silloin mitään järkeä pitää sitä orina, kun se ei ole, sille ei toimi ensinnäkään ne vehkeensä, eikä ei siinä ole niinku mitään järkeä, kun se ei niinku ole siitokseen. Niin se on nyt sitten edessä. Sitten seköhän muuta. Se on nostaa kaikki jalat ihan ilman mitään ongelmia. Se on nyt niinku takajalat, etujalat voi putsata ja vuolla ja vaikka mitä ei ole mitään ongelmia. Sillä ei ole kenkiä eikä luultavasti tuukkaan, vaan mä aion ostaa sitten kun tullaan Suomeen, kun täällähän ei ole mitään jäätä tai mitään. Eikä muutenkaan semmoista, mihin tarvisi hirveästi niinku kenkiä. Mutta kun tullaan Suomeen ja on sitten lunta ja jäätä, niin ajattelin ne semmoset koko jalan puutsit ostaa. Mä oon lähdössä taas Suomeen sitten toukokuun lopulla ja Comanche jää tänne. Mä oon joku 3 kuukautta siellä Suomessa. Niin Comanche jää sitten tonne tallille. Ja se on sitten semmosessa niinku, se on ihan silleen, kun sehän on täyshoito talli, mutta nyt se on niinku ihan full, että se talliomistaja sitten liikuttaa sen ja hoitaa sen kuin oman hevosensa. Et sillä jää itse asiassa aika montakin hevosta nyt kesäsi aina sinne, kun kaikki ihmiset lähtee pois, niin ei sillä ole sitten niinku hirveästi tuntitoimintaakaan. Niin sillä on hyvää aikaa sitten noiden hevosten kanssa touhuta. Ja se on tosi hyvä hevosten kanssa, että ihan turvallisin mielin jätän sen sinne. Meillä olisi aikomus tulla tonne Suomeen varmaan helmimaaliskuussa ensi vuonna, kun
mä menin kesän jälkeen autokouluun, että mä saisin ton ajokortin siihen mennessä. Ja niin, kun Suomessa on niin hirveän kallis se autokoulu, niin tää se on niin paljon halvempi. Mä menen tähän ja siis mä en ymmärrä, onko kellään muulla tämmöstä. Et siis tää on ihan kamalaa. Siis mua stressaa koko ajan hirveästi nää tallimaksut. Ei siis sillä, että siis mitenkään silleen, vaan siis mun on pakko maksaa sille etukäteen koko ajan hirveästi. Et mä oon nytkin maksanut, mä maksoin helmikuussa, mä maksoin maalis- ja huhtikuun tallit. Ja nyt mä maksoin puolet jo tuosta toukokuun tallista. Ja nyt on vasta maaliskuu. Et mä en ymmärrä, että mä haluan koko ajan maksaa hirveästi etukäteen. Ja niin, mulla on joku ongelma siihen. Ja muutenkin jotenkin tohon, että mä oon niinku semmonen tosi, että kaikki pitää olla justiinsa niinku tuon Comanchin kanssa. Ja sit ollaan tuolla tallilla siihen asti, että lähdetään, että se on parhain vaihtoehto nyt. Ja mä kuvasin sen varustepostauksen, mutta kun mulla on toi koneongelma nyt, niin tai nythän se lähti siis päälle kyllä nyt, mutta se on nyt äitillä käytössä, että mä editoin sen kun ehdin. Niin varustepostaus ja siitä ei tullut hirveän pitkä, koska mä kuvasin sen semmosissa pikkuosissa. Mut jos mä olisin kuvannut sen tälleen putkeen, niin siitä olisi tullut hirveän pitkä. Ja sitten, mitäs muuta? No nyt ei oikeastaan mitään muuta kuulumisia vielä. Et luultavasti nyt ennen kesää sitten Comanche osaa, tai siihen me nyt ainakin tähdätään, että se osaa perusasiat niin kuin ratsastuksessa pysähtyä, maastovarma. Tai kun ei se säiky mitään, siis se on tosi varma hevonen niin kuin siinä, että se on ihan semmoinen pommin varma, että ei ole kertaakaan säikkynyt mulla tai mitään, kun mä oon sen kanssa tehnyt tai vienyt. Ihan sama mitä on tullut, että ei sano mitään noista autoista, koirista, hevosista, ei mitään, se on ihan, ei mitään. Mutta kesään mennessä sen pitäisi sitten olla silleen, että sillä voi ratsastaa ihan normaalisti. Ja sitten kun mä kesän jälkeen tuun, niin me aloitetaan varmaan tunnit. Elikkä enää sitten ei nää 2 vie sitä eteenpäin, vaan me otetaan se silleen, että mä menen Comanchilla aina tunneella. Ja sitten me mennään sitä kautta eteenpäin. Niin, no ei tässä oikein varmaan muuta ollut. Ja laittakaa ihmiset tonne kommentteihin, että mitä te haluatte niinku katsoa tai lukea tai nähdä, en mä tiedä. Mutta mä voin kans tehdä ton, jos te haluatte vähän nähdä niinku tallia, niin jotain talliesittelyä. Koska en mä nyt usko, että se on hirveän, tai varmaan kaikki kiinnostaa silleen nähdä kumminkin, että minkälaiset täällä on kaikki tallijutut sun muut. Että mä kyllä kysyin sitä vielä ennen kuin mä voin, tai ennen kuin mä kuvaan sitä. Että tuskin se hirveästi kenenkään yksityisyyttä loukkaa, jos mä semmosen kuvaan. Ja mä voin kans laittaa jonkun, kun mä hoidan sitä tai juoksutan sitä tai jotain, että mitä mä nyt yleensäkään teen sen kanssa, että mä voin ottaa jonkun semmosen tallipäivävideon tai jotain, en mä tiedä. En mä oikein tee mitään tallilla, kun se on täyshoitotalli, enkä mä tee siellä mitään niinku tallitöitä tai mitään tämmöstä. Että ne ei kuulu meidän asiakkaiden hommiin. Ja että me vaan hengaillaan siellä niiden heppujen kanssa. Et se on kyllä ihan mukavaa, ettei, kun mulla oli se mun aikaisempi hevonen, niin semmoisella itsehoitotallilla, niin se oli kyllä aika rankkaa. Se oli silloin siellä Espoossa, kun mä asuin Helsingissä. Ja oli se kyllä
oli rankkaa tehdä kaikki itse. Ja kun se oli niinku semmonen pihattotyyppinen, eli kun oli niinku, meillä oli aina silleen niinku 2 tai niin yleensä 2 hevosta ja sitten oli ponit, missä oli, niitä taisi olla 3 niitä poneja. Ja sitten oli ne talliomistajan omat hevoset, nekin oli omassa. Niin, mut silleen, että me sovittiin sit sen kanssa, joka oli mun kanssa siinä 2 hevon aitauksessa, niin sovittiin päivät milloin tehdään. Mutta oli se rankkaa hakea ne kaikki vedet piti raahata kaukaa ja heinät piti hakea kaukaa ja sitten kun tuli pimeetä, niin kiva siellä olla, kun ei näe yhtään mitään, mutta tää on kyllä kiva, kun tää on tommonen täyshoitotalli, niin ei joka päivä edes tarvii mennä. Niin siitä hevostelusta ei tule semmoista pakkopullaa periaatteessa. Että toi on kyllä tyytyväinen tohon. Ja täyshoitotalliin aion Comanchin laittaa, kun Suomeenkin tulen. Ja niin, no tää oli nyt vaan tämmönen vähän höpöttelyvideo. Mä vaan kyllä tehdä tietenkin lisää näitä. Mutta en mä nyt tiedä, onks mun mitään hirveästi kerrottavaa, mikä liittyy Comanchiin. Mut voin mä ihan muutenkin tästä elämästä täällä tai ihan sama mitä. Jotain tämmösiä. Ja anteeksi tuo sotku vielä tossa kun en ole jaksanut viedä roskikseen noita. Ja niin. Ja tää nyt on tämmönen puhelimella kuvattu aika surkea. Ja tästä tuli nyt suht pitkä, mutta ei se mitään. Toivottavasti jaksatte katsoa, eikä tätä nyt tarvi kokonaan katsoa, kun täällä on aika paljon ei mitään kiinnostavaa. Mutta joo. Mä teen noita videoita ja laittakaa kommentteihin, että mitä videoita te haluatte nähdä tai muuta. Jotain postauksia, en mä tiedä, jotain tämmöstä. Laittakaa kommentteihin ja laittakaa, että mitä piditte tästä, että risut ja ruusut ja voi kertoa, että mitä mun kannattaisi tehdä. Ja mun ulkomuoto siis on tämä meikitön tukka sekaisin kamala, koska en ole jaksanut meikata tai yhtään mitään. Et mä oon nyt yleensä muutenkin tallillakin aina näytän tältä, niin luultavasti kun tallit tulee video, niin että hätkähdy siitä, että mikä ihme siellä on, kun ei ole kaikki parhaimmat tällingit päällä. Mutta niin. No, tää oli nyt tässä. Moi moi!